Tässä meidän Noan ensimmäistä kertaa hyppykiikussa. Ei oikein ymmärrä vielä sen päälle mitään. Kattoo mieluummin vaan tsiikkiä. Noa. Ei se oikein vielä ymmärrä mitään tämän päälle. Niin kuin huomaatte, että se on itsekin vähän ihmeessä, että missä se oikein on. Pikkuhiljaa hyvä tulee. Noniin. Musta tuntuu, että on vähän liian korkealla. Me ollaan jossainkaan laitettu sitä koko ajan ylemmäs ja alemmas ja ylemmäs ja alemmas. Ja silti se ei ole hyvä. No, ehkä me jatketaan Noan kanssa tätä treenailua. Joo. Nyt se sitten lähti. Korvaa kutittaa.